Sitten meillä on valkosipulimurskaa. En jaksa leikata valkosipuliin ja käytetään tämmöstä pikkumurskaa, pikku lämäys tohon noin. Kokeillaan tänään ekstriimiä. Tänään ollaan chilipäitä. Vähän jalapenoa tuohon kylkeen kanssa mukana. Nyt on kyllä semmonen extreme setti, että nyt luodaan uutta. Nyt luodaan uutta tähän maailmaan. 4. Mennäänkö hakkaan monttuun? Juu. Noniin, jes. Mennään skopea talos. Mennään hakkas se. Okei. Yksi on ylämidis. Noniin. Tuli onnettomuus. Ai, monttu levi. Ylämidi jäi. Tiedän tämän. Ai, oikees yksi talossa. Siinä oli kivitalon seinät vähän huonosti tehty, oli väärät kulmat talossa. Meikä Blockfestel, minä sinne kallu paska, vitun nisti, narkkari, musiikki paskaa mene kuuntelemaan. Amen. Ei usko sitä Juntalo ikään 40 käytökset päätellä. Ymmärrätkö sen, että minä olen näyttelijä? Olen ihan kuin putoushahmo, mikä telkkarissa on Aku Hirviniemellä. Jos se esittää putouksessa telkkarissa munamiestä, niin mä en usko, että se äijä on jossain vitun K-sittarin kaupassa. Moi, mä oon munamies! Ei kuitte! Niinku ymmärrätkö sinä idiootti? Ethän sinä ymmärrä, sun aivosolus on niin lähellä nollaa, että sinä otat kaiken tosissaan, mitä internetissä lukee. Можешь выслушать, ты можешь как человек выслушать? Ну, что-то я тебе говори, Ну, вот, если ты ничего говоришь. Mitä vittua?! Противник, окей. Ole hiljaa! Ja hyvin vittu. Et mä tiedä mitä on raivottu kellekään. Eikö niin? Viron reissussa koko ajan kaikki vittu röykäs ja muuta. Juu. Se sitten jäi. Mutta mä oon nyt mustakraa. Mä oon niin väsynyt nyt oikeesti. Jos sä et keksi mitään muuta kuin kirjoittaa sinne kuvaa tommosia niinku tyhmyyksiä, niin voit suosiolla niinku. Veko on varmasti siis varmaan niinku kaikista... Veko on kaikista homma mitä löytyy. No sä sanoit sen, mä oon sanonut. Veko laittoi kerran Discordissa kuvan, kun se uhkaili. Ketä se uhkaili? Se oli Juntti Jarno. Se oli Juntti Jarno. Juntti Jarno laittoi kuvan, kun se uhkaili, kun se vaan kuulaa pyssy. Se on hauska. Sellainen party treat. Miesten tekevä minulle Vekon kommentti. Puristavan seksin aikana orgiossa 3 antasi samaan aikaan. 2 takaa ja 1 suuhun. Puristavan minua perseestä julkisessa paikassa, koska se kiihottaa minua erittäin paljon. Kutsuvan minua megakulli kuninkaksi, jos mies on... Joo, mä en jaksa lukea näitä. Sitten se on laittanut, että vittu halun pehtusia oikein rajusti siinä Versaatsin lakanoissa sen Ikean sängyssä niin, että se Iittalan lasit tippuisi hyllyköiltä, kun pehtusi antaisi mulle kyytiä. Onhan se näin. Sitten, ei, mutta olisiko mahdollista imeen mällit oman perseen kautta? Ja nyt en puhu omista mällistä, vaan pehtusin mällit, jotka veti mun perseeseen erittäin syvällä viime viikonloppuna. Siis mitä vittua? Siis Veko, mitä vittua Veko? En mä tarvitse, mä saan kotona. Saan kuittia kotona. Joo, aina tulee. Mun koiralta. Joo. Ne pitäisi olla ne lojaaleimmat. Niin pitäisi olla. Se on naapurin koira onneksi. Okay. Mut se kuittailee ja se haukkuu. Oi. Mikäs toi liike? Kivan näköinen liike. Vittu en viitti. Terve mitkä, mitä vittua, kattokaa. Siis nyt on näköinen.
Terve Mikkä mommi milkkersit. Tässä rauhoittaa. Häh? Aika paha. Mitäs tässä on? 1 vesi siihen ja ruoka plus olut. Mä oon syönyt jo. 1 vesi ja ruoka. Niin se oli kyllä joku amatööri kakkospäivän ammattilainen. Vitun amatööri. Mä oon vuoden nuorempi. Niin, joo tätä mä Onko Joppe ja Arttu enää tekemisissä? On. Mut mitä Joppe... Kysy vaan rohkeasti. Mut sun muijalta löytyy ihan normivärkit housuista. Hirmu johdotteleva kysymys. Mikä on normivärkit? Niin, määrittelen normivärkki. Voiko kuulla mun biisi? Ready? Fuck you, Arttu! Laita kellon. Ja mä tajusin, että mulla on nää sukat. Ja mä en näe chattia. This is not nice. Ei kun mä haluan... Ei oo kivaa. Hyvä kun on tukka kaikki silmillä. Okei, 30 sekkiä ei edes ollutkaan paha. Mä luulin sitä pahemmaksi. Okei. 30 sekkiä voidaan vaihtaa se. Hell. Did he call me a bitch again? Tactical nuke incoming! Let's go! Oh my god, calm down. Roy, me saatiin 100 subia! Me saatiin 100 subia! Saatiin 100 subia! Me saatiin 100 subia! You are getting fed the whole month next month. Tuttu syli. Nyt saat tulla. Älä nuole minua. En halua olla ihan kuolassa. Roy. You got 100 subs, Roy. Roy, you got 100 subs. Hell. Did he call me a bitch again? Tactical nuke incoming! Let's go! Oh my god, calm down. Roy, me saatiin 100 subia! Me saatiin 100 subia! Saatiin 100 subia! Me saatiin 100 subia! You are getting fed the whole month next month. Tuttu syli. Nyt saat tulla. Älä nuole minua. En halua olla ihan kuolassa. Roy. You got 100 subs, Roy. Roy, you got 100 subs. Eikä tulee hiki. Ai jaa. Vaikka mä uudestaan. Halit. Hän on hyvä. Jaa. Mitä sä teet? Mitä halaa? I put some music on.
It might not connect though. If I'm far away. What? It might not connect though from... It's fine, I have it tested. Mitä sä teet? Mahtuuko kyytiin? Joo. Minä katsotaan. Voi vittu, oisko pitänyt liikkua? Haluin Manne antaa ajo-ohjeita. Apteekki ensin. Ai niin. Apteekki. Siihenkin ajo-ohjeita pois. Missä siellä Hiino?